Minä kannatan perustuloa, joka siis on kaikille Suomessa pysyvästi asuville joka kuukausi automaattisesti ja vastikkeetta maksettava veroton rahasumma. Ja mä kannatan perustuloa sen takia, että se sopii paremmin siihen yhteiskuntaan, missä me nyt eletään, ja myöskin työmarkkinoiden muutokseen kuin meidän nykyinen sosiaaliturvajärjestelmä. Eli tällä hetkellä yhä useamman ihmisen työtilanne voi vaihdella myöskin lyhyellä aikavälillä aika paljon, ja myöskin yhä useampi suomalainen tienaa elantonsa itsensä työllistäjänä tai pätkätyösuhteessa eikä perinteisessä pysyvässä palkkatyösuhteessa. Ja mä kannatan myöskin perustuloa sen takia, että meidän nykyinen sosiaaliturvajärjestelmä on liian tilkkutäkkimäinen, se on liian byrokraattinen ja se on käytännössä johtanut siihen, että yhä harvempi suomalainen tai moni niistä, jotka olisi oikeutettu sosiaalietuuksiin, jättää sitä hakematta ja sitä kautta myöskin jää ilman sitä taloudellista tukea, johon ne olisi lain mukaan myöskin oikeutettuja. Ja mä kannatan elämiseen riittävä perustulo, eli se tarkoittaa sitä, että perustulo myöskin pitää olla korkeammalla tasolla kuin meidän nykyiset perusturvaetuudet. Eli yksi keskeinen ongelma Suomessa on se, että meidän perusturva on liian alhaisella tasolla. Ja tästä seuraa myöskin se, että jos puhutaan perustulon rahoituksesta, niin suurituloisten tulee osallistua nykyistä enemmän perustulouudistuksen rahoittamiseen. Eli mä näen myöskin perustulon tapana kaventaa tuloeroja nykyistä enemmän.